Niin, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tänne Automaatio-aamuun, eli meidän webinaarisarjaan koneen rakentajille ja laitevalmistajille. Tässä webinaarisarjassa me jaetaan vinkkejä, kerrotaan uusista teknologiaista ja alan trendeistä. Mun nimeni on Sanna Olkkonen ja toimin meidän teollisuuden markkinoinnista ja mulla on tänään seurana täällä Heikki Hietanen, meidän koneautomaatiopuolen tuotepäällikkö, sekä Juha Toivonen Ikano Bankista, eli meidän webinaarisarjan ensimmäinen ulkopuolinen vierailija. Ilmoitan, että tämä webinaari tallennetaan ja laitetaan jakoon meidän web-sivuille ja sitten kerron vielä tässä, että meidän seuraava webinaari on kuukauden päästä 10.4., josta tehdään pilvitermejä tutuksi sekä sitä, miksi ne on koneenrakentajille tärkeitä. Mutta eiköhän käydä asiaan. Mä tässä avustan ja koko ajan voi chattiinkin laittaa kysymyksiä, jos jotain kysyttävää tulee tai sitten ihan suullisesti kysyä. Että tervetuloa mukaan ja annetaan puheenvuoro tästä Juhalle, joka kertoo koneiden liisauksesta. Ole hyvä, Juha. Kiitos, Anna. Eli hyvää huomenta minunkin puolesta. Mun nimi on Toivonen Juha ja tuun Ikano Pankista. Mä ajattelin tänään kertoa vähän, ketä me ollaan pankkina, miten rahoituksia tehdään ja miten me voidaan rahoittaa teidän kanssa teidän loppuasiakkaille noita koneita ja ratkaisuja. Eli Ikano Pankki, niin lyhyesti, niin se on osana tämmöistä Ikano Gruppia, ja mehän kuulutaan tuohon Ingman Kamradin perustamaan konserniin, että jonka se perusti ikään 1943. Ja Ikano Gruppi irrotettiin tästä Ikeosta 1988, mutta edelleenkin omistus on säilynyt perheessä. Ja toimitaan täällä Espoossa, Leppävaarassa. Meillä on konttori tällä yrityspuolella, yritys- ja kuluttajapuolella. Molempia me palvellaan täältä. Tässä on vielä vähän niin kuin miten me ollaan jakauduttu konsernina, mitä kaikkea Ikano Gruppi tekee. Eli mä oon pankkiliiketoiminnassa töistä. Me tehdään myös kiinteistöliiketoiminta, eli me rakennetaan kerrostaloja eteen enemmän Ruotsista. Meillä on tuotantoa, eli meillä on oma patjatehdas esimerkiksi. Tehdään vakuutusliiketoimintaa ja sitten meillä on erikseen myös tuommoinen niin sanottu franchise-liiketoiminta tuolla Aasiassa. Ja noin, niin kuin mä, jos taisin mainitakin, niin noin Aasian Ikeat on meidän niin kuin franchise-lisenssillä tehdään, kun nämä kaikki muut Ikeat tällä hetkellä niin ne on nyt säätiöity. Ne on irrotettu siitä että grupista pois. Tästä on tosissaan markkinat, missä me toimitaan tällä hetkellä rahoituksen puolella. Eli kuluttajapuolella meillä on myös tuolla Venäjällä on kuluttajarahoitusta ja UK:sta ja Saksasta ja Itävallasta ja Puolasta. Kaikissa Pohjoismaissa me tehdään yritysrahoitusta ja olemme kyllä laajentamassa koko ajan noihin muihinkin maihin, eli että tullaan niin kuin laajenemaan täällä yritysrahoituksen puolella vielä. Jos jollain tulee kysyttävää tai jotain kommentoitumaan välissä, niin saa keskeyttää ja vastaan mielelläni niihin kysymyksiin sitten, ja lopussakin saa esittää kysymyksiä. Täällä on semmoinen, että täällä on yksi osallistuja, jolle ei ääni kuulu hyvin, mutta muille nyt rupeaa kuulumaan. Eli jatka vaan. Joo, kiitos. On mukaan ongelma siellä ratkeaa. Joo, mä yritän puhua vaikka vähän kovempaakin, niin se voi vähän auttaa myös. Eli lähinnä siitä, että miksi rahoituksia tehdään. Eli monella asiakkaalla liiketoiminta joko kasvaa tai se uudistuu, jolloin tulee investoinnin tarpeita. Ja tätä kautta lähdetään, niin kun, rahoitus on se yksi iso ratkaisu siinä mielessä, että silloin pystyy ajanmukaistamaan laitteet ja kalustot vastaamaan sen hetken markkinatilannetta ja kilpailua. Tätä kautta myös yrityksen oma kassavirta se pysyy tasaisempana, jolloin rahan kierto on helposti budjetoitavissa omissa budjeteissaan, eli ei tule tämmöisiä niin kuin vajeita kassavirtaa millään lailla. Leasingissä, kun tehdään leasingkin, niin sun asiakkaan ei tarvitse silloin ilmastoida ilman omaa pääomaa, jolloin se rahoitus tulee meidän kautta. Sen kautta pystyy myös budjetoimaan kaikki nämä investoinnit ja sitten tulevat kulut
tai rahoituksen kautta myös ennustettavissa helpommin. Sitten jos asiakas niin kuin ylipäätään miettii näitä, mitä kaikkea niin kuin, lisäarvoja sinne rahoitukseen voidaan laittaa, niin kuten vakuutusta, huoltoa, suunnittelua, ylläpitoa, jolloin niin kuin nämä kaikki itse investoinnin tai tämä rahoitettava pääoma, mitä siinä on tehty, tai investoitu tuote, säilyttää oman arvonsa sitten koko ajan, miten se on heillä käytössään. Se, miten me tällä hetkellä rahoitetaan, niin on trukkeja, teollisuuden koneita ja laitteita, ihan erilaisia siivouslaitteita, terveydenhuolto on iso meidän, hyvinvointi on meidän alan toimistokalusteet, kahvia, juoma-automaatteja. Siis jos puhutaan niin kuin näistä IT-AV-laitteista, niin on nämä kaikki on, ei oikeastaan semmoista alaa tällä hetkellä Suomessa, mitä me ei rahoitettaisi. Jos puhutaan rahoitettavien tuotteista, minkä kokoisia rahoituksia me voidaan tehdä, niin aina lähdetään 1 000 eurosta aina ylöspäin. Ja tuommoista niin sanottu kattoa ei ole rahoittavalla pääomalla. Vuokra-ajat, jos puhutaan niistä, niin minimi on, miten me vuokra-aikoja tehdään, niin on 12 kuukautta, mutta aina siitä sitten ylöspäin, että markkinoilla yleensä tehdään, että rahoituksia tehdään aina 5 vuodesta, ihan niin kuin 10 vuoteen, se riippuu tietenkin rahoittavasta tuotteesta ja sen laitteen elinkaaresta, mutta se on ihan tapauskohtaisesti niitä tehdään. Tässä on vähän rahoitusmalleja, mitä me tällä hetkellä tehdään. Eli on se olemassa se perusvuokrasopimus, jossa asiakas ottaa laitteen käyttöönsä. Siitä maksaa normaali kuukausimaksu. Sopimuksen päättyessä asiakkaalla on oikeus joko palauttaa se laite, tai sitten se haluaa jatkovuokralle mennä, tai sitten se voi teidän myyjäyhtiön kanssa käydä keskustelua, että hän haluaa vaikka lunastaa sen itselleen, jolloin me myydään se laite teille, myyjälle, ja te sitten voitte sopia sen loppuasiakkaan kanssa sen laitteen lunastuksesta sitten. Sitten on leasing-sopimusmalli, jossa rahoitussopimus tehdään normaalisti taas asiakkaan kanssa, mutta sopimuksen päättyessä asiakas lunastaa sen suoraan, jolloin heillä on se jäännösarvo vastuu silloin siitä tuotteesta. Sitten on tämmöinen kuin käyttövuokrasopimus, niin siinä pystytään, niin kuin, te myytte asiakkaalle ratkaisun ja te voitte liittää sinne mukaan jonkun palvelun, jolloin asiakkaalle näkyy vain 1 kuukausimaksu silloin. Me maksetaan teille aina siitä palveluosuudesta aina kvartaaleittain se maksu, mikä asiakas on meille maksanut laskun mukana. Itse myytävä laite, minkä te olette myynyt asiakkaalle, siitä tietenkin tulee, kun sopimus astuu voimaan, niin te lähdette meille siitä laskua, niin me maksetaan se lasku pois. Mutta nämä palvelut, niin me aina tiljöidään teille kvartaaleittain aina jälkikäteen. Tällä asiakas pystyy sitten saamaan helposti budjetoitava palvelu, että siellä on kaikki yhdellä kuukausimaksulla, sekä laite että teidän myymät palvelut. Sitten on olemassa myös tämmöinen sublease-malli, jossa asiakas haluaa ostaa teiltä vain puhdasta palvelua. Hän ei halua ostaa laitetta tai vuokralaitetta tai rahoittaa laitetta, vaan hän ostaa sen palvelulla. Siinä kohtaa me tehdään rahoitussopimus teidän kanssa. Ja te tarjoatte asiakkaalle laitteet sitten teidän asiakkaan välin määrittelemällä kuukausimaksulla sitten heille. Kun sopimuskausi meidän tässäkin kohtaa sopimuskausi päättyy, niin tietenkin te myyjäyhtiönä voitte lunastaa laitteen itsellenne ja jatkaa sitä palvelua normaalisti asiakkaan kanssa sitten eteenpäin. Sitten on tämmöinen kuin sell and leaseback. Eli siinä asiakas on aikoinaan investoinut laitteisiin jo itselleen ja hän on investoimatta vaikka lisää. Ja hän halusi sitten, koska sitten ruvetaan vaikka katsoa, että investointi suuruus on suuri, jolloin se tarvitsee rahoitusta esimerkiksi. Niin siinä voi, kohtaa voidaan tämä olemassa oleva asiakkaan taseessa oleva omaisuus, voidaan niin sanotusti ostetaan meille Ikarupankille, jolloin me rahoitetaan asiakkaalle se takaisin, plus tämä uusi hankittu investointi liitetään siihen mukaan. Näin asiakas maksaa sitten vuokraa koko sopimuskauden ja normaali. Sitten se jatkuu ihan vuokraehdoin. Eli siinä kohtaa asiakkaan taseesta vapautuu pääomaa ja sitä kautta tulee myös sitten kassaa vähän helpotusta sitä kautta sitten asiakkaalle.
Jos puhutaan vähän tästä, miten nyt ollaan puhuttu rahoitusmalleista ja miten niitä voidaan tehdä ja muuta, niin jos puhutaan sitten, miten rahoitusta voisi asiakkaalle hakea. Meillä on olemassa semmoinen kuin Ikano 24 Plus-palvelu. Tuossa on linkki siihen myös. Eli sinne vaaditaan vain salasana ja käyttäjätunnus, jolla me avataan teille sitten sinne tunnukset, jolla tätä kautta pystyy sitten tekemään hakemuksia asiakkaalle suoraan. Aina kun luottopäätös on tehty tai jos tarvii oikein lisäinfo, pyydetään että tietoa kohteesta tai vaikka tilinpäätöksiä tai muuta, niin pystytään lähettämään teille siitä suoraan sähköpostiin, jolloin te pystytte suoraan sitten keskustella asiakkaan kanssa ja sitä kautta toimittaa sen tiedon meille, jolloin saadaan se nopeammin luottopäätös sitten teille ja asiakkaalle. Sitten aina kun luottopäätös on tehty, se tietenkin ilmoittaa teille erikseen, että joko se on myönteinen tai sitten se valitettavasti jossain tapauksessa voi olla myös negatiivinenkin, mutta myönteisiä aina pyritään kyllä. Sen jälkeen kun asiakas on hyväksynyt teidän tarjouksen ja rahoitustarjouksen, niin te pystytte tulostamaan tämän sopimuksenkin tuolta meidän 24 Plus-palvelusta. Tämä ei tarkoita sitä, että me siirretään kaikki vastuu teille, vaan tällä halutaan helpottaa myös niin kuin teidän omaa aikataulua. Että silloin kun teille sopii, niin silloin se on se, sopimukset on saatavissa, pystytte tekemään rahoitushakemukset ja kyselyt sinne. Ja me pyritään myös siihen, että me vastataan teille 24 tunnin sisällä. Voi olla nopeamminkin, mutta viimeistään 24 tunnin sisällä teidän jättämistä hakemuksista aina. Sitä varten, kun rahoitus on tehty, luottopäätös on tehty, asiakas on allekirjoittanut sopimuksen ja sitten laskukin on valmis teiltä päin, niin meille toimitetaan sitten oikeastaan tämä koko paketti. Eli siinä on se sopimus, jossa on se lasku ja mahdolliset sarjanumerot. Ja sitten asiakas on tunnistettu joko sopimuksen suoraan tai erillisellä dokumentilla. Ja jos jotain liitteitä on pyydetty mukaan siihen vielä, niin kaikki nämä, kun on toimitettu meille, niin meidän tapa toimii sille, että vaikka laskussa on eräpäivä, niin me pyritään toimimaan saman tien, kun me ollaan saatu koko paketti, niin parhaimmillaan me ollaan maksettu 2 päivässä pois laskut niin kuin teille päin. Eli rahankiertoa me pyritään nopeuttaa tälläkin myös sitten teille myyjäyhtiölle päin. Eli mä vähän yhteenvedän vielä tuossa. Eli miksi rahoitus kannattaa asiakkaan tehdä? Eli tosissaan, jos liiketoiminta on muuttumassa tai kasvamassa, tai sitten olemassa oleva laitekanta on vanhenemassa, jolloin halutaan uudistaa ja tehostaa sitä. Sillä se saa niin sanotusti uudet ja ajanmukaiset laitteet itselleen, jolloin se pystyy olemaan kilpailukykyisempi muita alalla toimijoita vastaan. Ja se, niin kuin, että edelleenkin, miten me rahoitetaan, niin mä otin tämän mukaan, joka on lähellä teitä, eli tämä teollisuuden koneet ja laitteet on se yhtenä, eli tuotelinjat ja kaikki on meidän rahoituksen kohteita. Sopimuksen pituus voi olla minimissään 12 kuukautta, mutta maksimissaan voi olla myös 120 kuukautta, tietenkin laitteista aina. Pääoma, minimi mitä me rahoitetaan, se 1000 euroa, mutta siitä ylöspäin kyllä tehdään niin paljon kuin sekä niin, että kassa kestää ja maksukyky on. Rahoitushakemukset ja päätökset tehdään tuolla meidän 24 Plus-palvelussa, johon tosiaan me avataan teille tunnukset, tuossa on tuo linkki vielä. Ja rahoituspäätökset me tehdään 24 tunnin sisällä teille, niin pyritään siihen, se on se minimi, tai vaan maksimi, mitä tehdään, että me pyritään nopeammin, että muutamassa tunnissakin on luottopäätöksiä tehty. Tuossa vielä on mun yhteystiedot. Jos jotain kysyttävää tulee jälkikäteen tai muuta, niin saa myös soittaa mulle suoraan, niin kyllä sitten näiden kanssa käydään asiat läpi. Niin, mutta halutaan auttaa teitä rahoituksen kautta. Näin. Mulla ei ole muuta. Onko mitään kysymyksiä tullut sinne? Ei ole linjoilta kysymyksiä, mutta olisi hyvä mahdollisuus kysyä, jos jotain tulee mieleen. Mä voisin kysyä ihan sellaista, että jos vie koneita jonnekin tähän lähialueelle tai muuten, niin miten tämmöinen kansainvälinen vientitoiminnan suhteen, mikä teillä on tilanne? Joo, hyvä kysymys, kiitos. Eli tosiaan tällä hetkellä pystyn tähän rahoittamaan kaikki Pohjoismaat. Eli siinä kohtaa, kun vie muihin Pohjoismaihin, niin me tehdään se rahoituspäätös, tehdään kumminkin paikallisesti, koska siellä tulee paikalliset alvit ja nämä tulee käytäntöön. Mutta laskut pystytään Suomesta lähettämään kaikkiin Pohjoismaihin, että
Myynti tapahtuu Suomesta, mutta rahoituspäätös tehdään paikallisesti ja samoilla ehdoilla samalla tavalla kuin Suomessakin. Mulla olisi kans, eli Heikiltä täältä kysymys Naderin puolesta, niin tavallaan jos nyt ajatellaan, että sinne joku kone tai laite menee tuommoisen leasing-sopimuksen alle, niin miten sen sitten se jälleenmyyntiarvo ja yleensä miten se kone on jälleen myytävissä, mitkä sen jälkimarkkinat on, niin onko jotain semmoista esimerkkiä, vaikka osaatko sanoa mitään? Jos puhutaan jälkimarkkinoista ylipäätään, niin meille niin kuin suoraan niin kuin pankkina ei Joo. suoraan kokemusta, mutta se, niin kuin, koska aika lailla se osaaminen ja tietämys on teillä myyjillä siellä ja näytetään täällä. Te tiedätte parhaiten, mikä se jälkimarkkina on. Aina kun tehdään rahoitussopimus, niin siinä määritellään, pystytään määrittelemään semmoinen jäännösarvo sille tuotteelle. Ja siellä jäännösarvolla pystyy sitä asiakas itse lunastaa sen, tai silloin myyjäyhtiö, jos asiakas haluaa palauttaa, niin myymään sen eteenpäin sitten. Okei. Se on ihan myyjäyhtiö päin vaan. Joo. No ehkä mä enemmän just hain mä en osannut tätä terminologiaa ehkä kuvata sitten oikein, että joo. Tätä jäännösarvoa tuosta. Joo, mutta se jäännösarvo pystyy vaikuttamaan sitten siihen, koska se laitteella on, niin kun tehdään vaikka 3 vuoden sopimus ja laitteen elinkaari on vaikka 5-10 vuoteen. Ja sen niin kun 3 vuoden kohdalla se on just niin sanottu vaikka sisään ajettu vasta, niin silloin se jäännösarvo voi olla 20, vaikka 40%, Joo. jolloin sillä pystyy sitten vaikuttamaan. Ja tämä vaikuttaa tietenkin asiakkaalle rahoittavan pääoman kuukausimaksuun, jolloin se näyttää kevyemmältä siellä. Ja silloin pystyy tekemään myös silleen, niin kun, että ollaan se vaikka 3 vuotta tehty ja siellä on iso jäännösarvo, niin tehdään sitten silloin, kun se 3 vuotta tulee täyteen. Sille jäännösarvolle voidaan tehdä oma rahoitus sitten myöhemmin. Eli jatketaan sitä sopimusta sitä kautta. Okei. Ei ole kysymyksiä, joten kiitos Juha ja kiitos. Todellakin on varmasti olla suoraankin yhteydessä, jos jää joo, kysymyksiä totta. tällaisesta liisausmallista. Sitten päästetään Heikki hetkeksi irti kertomaan, että jos esimerkiksi liisausta käytetään, niin millä lailla läpinäkyvyyttä saa sitten koneen toimintaan. Joo, eli Heikki Hietanen täällä nyt äänessä ja vähän jatkaisin sitten tuosta, että nyt jos tuo rahoituspuoli tuossa ja näin on kunnossa, niin mikä on hyvä menetelmä tai mitä yleensä kannattaa tämmöisestä koneesta tai laitteesta sitten valvoa ja seurata, että pysyy rahoituslaskelmat ja muut kunnossa, eikä sitten käy niin, että esimerkiksi sen koneen jäännösarvo, että on ajettu loppuun sitten, kun aika on täysi ja ei sitten ehkä saadakaan ihan sitä sitten rahaa siitä jäännösarvosta, mikä on alun perin mietitty, niin silloin on tärkeää, että sitä konetta pystytään läpinäkyvästi sitten seuraamaan ja katsomaan, miten se asiakas sitä käyttää. Ja meillä Machine Advisory on siihen hyvä työkalu, eli se on tämmöinen pilvipalvelu alusta koneiden seuraamiseen. Ja muutamia tärkeitä asioita, mitä kannattaa huomioida tuon koneen kannalta niin tässä rahoitusmallissa, niin on tietysti se elinkaari, eli miten sitä konetta käytetään, käytetäänkö sitä niin kuin sit se on suunniteltu ja sen elinkaari on sitten se laskettu aika. Ja silloin on hyvä olla läpinäkyvyys, on hyvä olla se kone seurannassa, ihan on online-tilassa, että ainakin välillä katsotaan, että konetta on ajettu niin kuin sitä kuuluu. Ja sitten yksi tietysti tämmöinen ansaintamalli, että miten tämä kone
että onko se kiinteä aika, onko se niin kuin ikään kuin vuokrattu tietyksi ajaksi vai sit, onko se tuotantomäärään perustuva esimerkiksi se, ikään kuin myydään kapasiteettia. Varsinkin siinä tapauksessa, että sitten, jos myydään tuotantokapasiteettia, niin sitten on tärkeää, että se kone on koko ajan ajossa. Ja silloin tulee tärkeäksi tämmöiset ennakoivat kunnossapidon toimet muun muassa. Eli tehdään hallitusti sitten huolto ja kunnossapito toimii siihen koneeseen. Ja tähän tämä Machine Advisory myöskin auttaa sitten, eli pystytään seuraamaan sitä konetta tai konekantaa laajasti ja tietyissä tilanteissa esimerkiksi analytiikan kautta sitten saadaan tieto siitä, että nyt esimerkiksi on lähtenyt kapasiteetti putoamaan tai jotain muuta poikkeavaa on tapahtunut ja osataan sitten seuraavaan seisakkiin niin tehdä oikeat huoltotoimenpiteet. Ja sitten myöskin tuossa, kun esimerkiksi nämä huoltopalvelut oli osana tuota leasing-sopimusta esimerkiksi ja palveluiden osalta, niin tässäkin tapauksessa varmasti on etua, että tiedetään sen koneen kulloinenkin tilanne ja milloin sitä kannattaisi huoltaa ja ettei sitten huoltotoimet ole tämmöistä ad hoc-tyyppistä, eli kun kone on rikki, niin sitten huolletaan. Se ei välttämättä silloin ole kauhean kannattavaa se huoltopuoli siinä. Eli siinäkin mielessä niin tuommoinen seuranta tuolle koneelle niin on hyvä. Ja totta kai sitten varaosakauppa kannattaa aina varmistaa sinne laitevalmistajapuolelle, ja senhän varmistaa parhaiten sille, että vaihtaa niitä tarvittavia varaosia niiden ennakoitujen seisakkien yhteydessä. Koska monesti sitten, jos kone menee rikki, niin siihen haetaan se varaosa, mistä se nyt saadaan riivittyä, ja se ei välttämättä tuu sitten sieltä ennakoidun huollon kautta, vaan se komponentti haetaan, mistä se nopeiten saadaan. Ja mä pikkasen tuosta Machine Advisorista kävisin läpi, mitä se sisältää. Eli meillä on ensinnäkin siellä tämmöinen seurantaosuus, johon saa koneen komponentit tuotua, sinne saa aseteltua esimerkiksi huoltotoimia tehtäviksi, eli saa pidettyä huoltopäiväkirjaa ja milloin mitäkin huoltoja olisi tehtävä. Plus sitten tietysti se pitää yleensä kirjaa, että mitä toimia tuolle koneelle on tehty. Ja sitten meillä on monitorointi, joka on sitten taas sitä reaaliaikadataa sieltä koneesta, jossa pystyy sitten seuraamaan, miten se kone käyttäytyy, asettaa hälytysrajoja, milloin olisi syytä jotain toimenpiteitä tehdä. Ja myöskin sinne sitten on meillä tulossa tämmöinen analytiikkalohko kuin Machine Health, joka ennakoidusti tiettyjen koneiden muuttujien tai parametreja seuraamalla tekee sitten tämmöisiä arvioita ja ehdotuksia, että nyt kone on menossa huonoon suuntaan, että nyt kannattaisi reagoida. Ja se on yksi, ja sinne sitten myös sitten hälytyksistä saa esimerkiksi liipastua sähköpostin eli jos joku hälytysraja tai aikaraja tai toimilaitteen syklimäärä tai mitä siellä nyt haluaa seurata, niin ylittää tietyn rajan, niin saadaan esimerkiksi sähköposti liipastua sitten siitä. Se
sopivaan osoitteeseen sopivalle henkilölle, joka reagoi siihen sitten. Ja tämä Masin Health ja hälytysten jälleenanto sähköpostiin on meillä tässä tulee tähän Masin Advisoryin tässä tämän kevään aikana. Ja sitten jos mennään vielä vähän pitemmälle, niin tämä meidän korjaapuoli, eli softapuoli sitten täällä tarkoittaa sitä, että meillä noi koneen suunnittelusoftat on mahdollista pitää tuolla pilvessä ja ne voidaan ajaa siellä ikään kuin SaaS-moodista, eli software as a service, eli ne pyörii virtuaalisesti tuolla pilvessä. Siellä voi koodata logiikkaohjelman, kuten sen koodaisi omalla koneella, ja sen jälkeen on mahdollista myös kytkeytyä sieltä pilvessä koodatusta softasta online-tilaa ja ottaa vaikka etäyhteys sinne koneelle ja ikään kuin päästä online-tilassa vielä tarkemmin kaikki koneen muuttujat käpistelee siellä ja tekee muutoksia tarvittaessa ja jopa lataa sitten softat sieltä, päivitetty softa. Tämä on myös sitten erittäin hyvä siihen, että kun halutaan hallita, missä koneessa on mikäkin versio softasta, kun se on tuolla pilvessä se softa, niin ikään kuin softaversiot ja myöskin sitten mikä versio kulloinkin missäkin koneessa on, niin pysyy erittäin hyvin hallinnassa. Ihan tuosta tekniikasta, miten se meillä tapahtuu tuonne pilveen, tuo datan siirto, niin se on tuosta reunalla olevista ja reunahallinnasta. Siellä on ohjelmoitava logiikka, PLC, josta sitten luetaan Edgeboxilla, eli se on joko Linux-pohjainen tai Windows-pohjainen teollisuustason PC, joka lukee oikeilla sopivilla protokollilla tuosta PLC:stä ja sitten salaa sen tiedon ja lähettää edelleen tuonne pilveen. Eli tässä pilvessä nyt on tärkeää se, että se data on salattua, oli se sitten HTTP tai MQTT-protokolla, että ne pitää olla sitten TLS salattuja, jotta yleensäkin nuo pilvipalvelut syö sitä dataa. Ja monesti myös sitten, jos nyt pääsee sen tehtaan verkon kautta jotain dataa lähettämään sieltä, niin tuommoinen salaus on siinäkin mielessä tärkeä, että se menee sieltä palomuurien läpi sitten se data. Jos ei sitten sitä mahdollisuutta ole, niin sitten on aina mahdollisuus sitten 3G tai 4G-modeemilla siirtää sitä data sinne pilveen. Meillä toi Masin Advisory pyörii tuolla Microsoft Azuren alustassa ja me ollaan sinne Azuren alustaan sitten rakennettu näkymät ja toiminnot, jotka nimenomaan palvelee koneenrakentajan ja laitevalmistajan näkökulmasta sitten erilaisia toimintoja. Tämä on hyvin simppeli, helpohko ottaa käyttöön, eli tämä koko ketju tuosta aina tuolta kenttälaite anturitasolta logiikalle ja tuohon Edgeboxiin, niin se on ajateltu, että se olisi ikään kuin automaatiosuunnittelijan itsehallinnoima ja hallinnassa, eli hän pystyy tämän liitoksen tekemään tuonne pilveen asti ja myöskin muokkaamaan sitä pilvinäkymää siellä. Eli tässä on nämä työkalut suunniteltu sillä lailla, että tämä on automaatiosuunnittelijan, automaatioinsinöörin hallinnassa nämä kaikki työkalut. Ja jotain sanoisin tuonne koneenrakentajan
etuja, mitä sieltä tulee, niin tässä varsinkin tämä tilannekuva konekannan käytöstä on tämmöisessä liisaustapauksissa aika tärkeä tekijä. Eli siinä tämmöinen yksin jossain nurkassa käytettävä kone, niin ei välttämättä sen näkymä siihen, niin jos ei sinne ole näkymää, niin ei myöskään ole havaintoa siitä, miten sitä käytetään, ja ei pysty sitten ehkä sanomaan, että mikä sen jäännösarvo ja muu on, ja onko se, palveleeko se sitten sen ajan, mikä sille on ajateltu. Ja oikeastaan sitten, jos haluaa vähän tuohon Machine Advisoryin lähteä tutustumaan, niin tuossa näkyy sitten linkkejä ja ihan googlettamallakin EcoStruxure Machine Advisor pääsee oikeiden linkkien jäljille. Mutta tuossa voi lähteä testaamaan, ihan laittaa tuommoisen nettisivun pystyy, ja sinne pystyy importoimaan dataa esimerkiksi CSV- tai Excel-muodossa ja vähän katselemaan, miltä se näyttäisi sieltä. Että ei tarvitse välttämättä olla tuommoista konetta oikeasti kytketty, että pystyy jo niin sanotusti tämmöisellä hiekkalaatikolla katselemaan jo noita, mitä kaikkea sillä pystyy tekemään, niin ihan ilman online-dataakin. Tämä on hyvän käsityksen siitä, mitä sitten sillä online-datalla kannattaisi tehdä. Ja tuossa Machine Advisory meillä on sille, että se on kolme ekaa konetta, sinne voi liittää ilmaiseksi, tai yleensäkin ihan niin monta konetta kuin haluaa voi liittää ilmaiseksi, mutta sitten niin kuin datan siirto sinne pilvialustaan on kolmen koneen jälkeen, siitä tulee sitten maksullista, ja se laskutusperuste on siinä pelkästään siihen siirretyn datan osalta, eli siinä ei tule mitään kiinteitä kuukausimaksuja tai muuta. Eli se siirretty data ainoastaan maksaa, niin se on läpinäkyvä se myös se ikään kuin niin paljon kuin haluat koneesta dataa siirtää ja sitä näyttää, niin samassa suhteessa sitten menee myös sit laskutus. Me ollaan pidetty näitä webinaareja tästä aiheesta, jossa on tarkemmin tätä Machine Advisoryä kuvailtu, ja varmasti tullaan myös pitämään tässä kevään aikana vähän tuosta analytiikkapuolesta lisää sitten. Siinäpä se oikeastaan mun osalta, että kiitoksia kaikille. Onko kysymyksiä? Meillä on aikaa tästä ihan mainiosti. Chatissa ei ainakaan ole tällä hetkellä kysymyksiä. Hetki, sinun varmaan voi myös olla suoraan yhteydessä toki, mitä Machine Advisory tulee, tai sitten omaan Schneider Electricin yhteyshenkilöön. Kyllä. Aina voi olla yhteydessä puhelimella tai sähköpostilla. Mielellään kerron lisää. Me voidaan miettiä, miten se kone saataisiin sinne pilveen liitettyä ja mitä etuja siitä olisi. Ja sitten tietysti Juha voi olla yhteydessä, jos haluaa vähän hakea uusia tuulia sinne, laajentaa sitä omaa liiketoimintaansa, niin Juha voi olla sitten siitä yhteydessä, mitä se tarkemmin tarkoittaa. Hyvä. Kiitos kaikille, ja 10.4. sitten palataan ilmitermien merkeissä. Hauskaa työpäivää! Thank you.